Tervetuloa mukaan tähän katsaukseen. Tänään meillä on todella mielenkiintoinen ja ihan jokaisen arkea koskettava aihe, nimittäin eräänlainen digitaalinen kolikko ja sen kaksi täysin vastakkaista puolta. Elinkustannukset nousee, eikö vain? Siksi yhä useampi meistä etsii vähän ylimääräistä tuloa netin erilaisilta keikkatyöalustoilta. Olemme oikeasti valmiita näkemään aivan valtavasti vaivaa ihan muutaman euron tähden. Mutta sitten on se kolikon kääntöpuoli. Samalla kun elämämme siirtyy entistä vahvemmin verkkoon, saatamme yhdessä ainoassa sekunnissa menettää kaikki säästömme, jos huomiomme herpaantuu hetkeksikään. Miten me siis voidaan turvata sekä itsemme että ne kovalla työllä ansaitut eurot yhä ovellammilta verkkouhkilta? Lähdetäänpä selvittämään. Meidän esityslista on tänään ihanan selkeä. Ensin sukelletaan digitaalisen lisätyön maailmaan ja sen vaatimaan todella tiukkaan laadunvalvontaan. Sen jälkeen käännetään katse sinne pimeälle puolelle, eli kyberhuijauksiin ja niiden tunnistamiseen, ja lopuksi lyödään lukkoon ihan konkreettinen digitaalinen puolustussuunnitelma. Aloitetaan siis ykköskohdasta, eli digitaalisesta lisätyöstä ja rahan tekemisestä verkossa. No tämä on ehkä se ihan olennaisin kysymys juuri nyt. Voiko siellä netissä ihan oikeasti tehdä rahaa ilman, että tulee huijatuksi? Koska hei, maailmantilanne on mitä on, asuminen ja ruoka maksaa, ja me kaikki ollaan aika avoimia uusille tavoille tienata vähän ekstraa. Mutta juuri se tarve tekee meistä myös haavoittuvaisia. Vastaus tähän kysymykseen on kuitenkin kyllä, rahaa voi tehdä, mutta se vaatii aivan uskomattomanta tarkkuutta, tiukkojen sääntöjen ymmärtämistä ja sellaista valppautta, jota meistä aika harva jaksaa ylläpitää ihan koko ajan. Otetaan tähän väliin täysin todellinen esimerkki. On olemassa tällainen Clickworkerin alla toimiva UHRS-alusta, joka yhdistää työntekijöitä, joita siellä muuten kutsutaan vähän juhlallisesti tuomareiksi, tekoälyn datan luokittelutehtäviin. Ajattele asiaa näin. Tekoäly ei todellakaan opi asioita itsekseen tyhjästä. Se tarvitsee oikeita ihmisiä kertomaan sille, onko kuvassa suojatie tai onko jokin tietty hakutulos oikeasti järkevä. Ja koska näissä tehtävissä pyöritellään usein isojen teknologiajättien ihan oikeita liikesalaisuuksia, kaikki tämä työ tapahtuu aivan äärimmäisen tiukkojen salassapitosopimusten alla. Kun tällaiseen markkinapaikkaan pääsee sisälle, näkee kuinka uskomattoman läpinäkyvää, mutta samalla karua se toiminta on. Työntekijät selailevat erilaisia tehtäväkokonaisuuksia, eli niin sanottuja hit-appseja. Sieltä näkee suoraan vähän tyyliin, okei, tästä tehtävästä maksetaan 2 senttiä ja sen tekemiseen menee noin 10 sekuntia. 2 senttiä. Jotta tällä voisi oikeasti tienata edes lounasrahat, toistoja on pakko tehdä aivan valtava määrä. Se luo mielettömän paineen ja kognitiivisen kuorman, koska sun pitää olla salamannopea, mutta et saa tehdä yhtäkään virhettä. Tämä viekin meidät toiseen osioon. Puhutaanpa hieman tästä armottomasta laadunvalvonnasta ja pelin säännöistä. Nopeuden ja laadun tasapaino on tässä hommassa ihan kaikki kaikessa. Järjestelmä, joka näitä tehtäviä valvoo, on kylmä, matemaattinen ja täysin armoton. Se ei todellakaan kysy, oletko vähän väsynyt tai onko huono päivä. Jos yrität painaa hommia liian nopeasti maksimoidaksesi ne parin sentin tulot, algoritmi saattaa heti olettaa, että olet jokin automaattinen botti ja bam, saat elinikäisen porttikiellon. Ei varoituksia, yksikin lipsuminen laadussa ja tili voi mennä kiinni. Se koko ansaintalogiikka perustuu oikeastaan siihen, että olet jatkuvasti vähän varpaillasi. Jotta tuolla voi selviytyä, on pakko tuijottaa analyyttiikkaa aivan herkeämättä. Järjestelmä piilottaa tehtävien joukkoon jatkuvasti niin sanottuja spam-kysymyksiä. Nämä ei siis ole mitään roskapostia, vaan oikeastaan ansoja. Ne on testikysymyksiä, joihin algoritmi tietää jo oikean vastauksen, ja se vain mittaa sinun tarkkuuttasi. Jos teet virheitä ja tarkkuutesi putoaa alle 80%, ihan virallinen neuvo alustalla on, että lopeta työt välittömästi kokonaiseksi viikoksi, jotta tilastot ehtivät nollautua. Se on ihan kirjaimellisesti kuin kävelisi nuoralla ilman minkäänlaista turvaverkkoa. No hypätäänpä hetkeksi ihan fyysisen maailman keikkatalouteen. Esimerkiksi Roamler-sovellus tarjoaa mysteerisoppailua omalla aikataululla. Moni rakastaa tätä. Kuten eräskin 5 tähden arvostelu kertoo, tämä malli on parhaimmillaan loistava. Olet vapaa, valitset tehtävät oman kauppareissun ohessa ja rahat kolahtaa tilille usein jopa saman päivän aikana. Kuulostaa mahtavalta vai mitä? Se on juuri sitä joustavuutta, jolla tätä keikkataloutta meille markkinoidaan. Mutta katsotaanpa sitten sitä karumpaa todellisuutta. Eräs käyttäjä purki turhautumistaan 1 tähden arvostelussa ja mieti miltä tämä tuntuisi. Käytät 45 minuuttia aikaa, hikoilet jossain kaupan takahuoneen nurkilla, etsit tiettyjä tuotteita, nappaat 50 erillistä valokuvaa ja sitten koko suoritus hylläntään 1 ainoan puuttuvan tai hieman suttuisen kuvan takia. Tulos 0 euroa. Lähes tunti elämästäsi ja palkkio on 0, koska algoritmilla on viimeinen sana ja valitusoikeus on käytännössä olematon. Aika hurjaa. Okei, mennäänpä 3. osioon. Käännetään kolikko ja katsotaan sitä todellista pimeää puolta, eli kyberhuijauksia.
Tämä on se maailma, jossa nuo samaiset vaivalla ansaitsemasi eurot yritetään viedä sulta pois. Suomen kyberturvallisuuskeskuksen data on todella pysäyttävää luettavaa. Tiesitkö, että huijarit esiintyvät täällä paikkein mieluiten keskusrikospoliisina, trafikomina, verohallintona tai jopa lastensuojeluna? Miksi juuri näinä? No, koska meillä Suomessa luotetaan viranomaisiin aivan valtavasti. Huijarit tietävät tämän tasan tarkkaan. He aseistavat tämän meidän syvän juurtuneen hienon luottamuksemme meitä itseämme vastaan. 4. osiomme auttaa sinua tunnistamaan nämä väärennökset. Puretaanpa auki oikean huijauksen anatomia. Näissä hommissa on oikeastaan kyse tunteiden kaappauksesta. Moderni verkkorikollinen ei ensimmäisenä koodaa mitään monimutkaista hakkerointityökalua sinun puhelimeesi. Hän hakkeroi sinun aivosi. Klassinen esimerkki: saat tekstiviestin, jossa lukee "Hei äiti" tai "Isä, puhelimeni hajosi, laita viestiä tähän uuteen numeroon", ja heti perään tulee aivan valtavan kiireellinen pyyntö maksaa jokin lasku. Kun säikähdät lapsesi puolesta, sinun aivojen looginen puoli kirjaimellisesti sammuu hetkeksi. Et todellakaan huomaa jotain epämääräistä HTTP-alkusta linkkiä, vaan haluat vain auttaa. Syötät pankkitunnuksesi ja se oli siinä. Vahinko on jo tapahtunut. Tässä kaikessa on kyllä tolevan melkoinen ironia. Kun teet sitä mikrotyötä, saatat hiaa jotain yksittäistä valokuvaa 15 minuuttia, jotta saisit sen euron tilille. Olet supertarkka ja vahdit laatuasi. Mutta sitten, kun sähköpostisi tärähtää poliisin lähettämä 89 euron liikennesakko, iskee paniikki. Silloin saatat klikata sitä linkkiä ihan sokeasti ja menettää sekunnissa 1000 kertaa enemmän rahaa kuin mitä juuri tienasit. Kummassakin maailmassa sinun huomiokykysi ja aikasi on se todellinen valuutta. Toisessa rakennat sillä puskuria ja toisessa luovutat sen huijarille. Ja hei, huijarit eivät todellakaan pidä kesälomia. Kun sä olet rannalla rentoutumassa, nämä kaverit tekee ylitöitä. Kesä on esimerkiksi toimitusjohtajahuijausten kulta-aikaa, kun kesätyöntekijät paikkaavat laskutusta. Sen lisäksi liikkeellä on koko ajan puhdasta pelottelua, kuten sähkötosteja, joissa väitetään sinun vierailleen aikuisviihdesivuilla ja kiristetään bitcoineja. Nämä on aina täyttä roskaa, älä ikinä edes vastaa niihin. Mutta kaiken tämän metelin taustalla on myös aitoja uhkia, kuten oikeita haavoittuvuuksia vaikkapa Microsoft SharePointissa, joihin pitää suhtautua ammattimaisella vakavuudella. Yksi pahimmista skenaarioista on se, että laitteellesi luikahtaa niin sanotusti infostealer. Unohda perinteiset virukset, jotka pistää koneesi näytön sekaisin. Infostealer on pikemminkin kuin täysin näkymätön taskuvaras. Se asettuu hiljaa laitteellesi ja alkaa systemaattisesti imuroida mukaansa ihan kaiken: salasanat, pankkikortit, selainhistorian. Kuvittelepa, että etsit jotain keikkatyötä vähän epämääräiseltä foorumilta, ladat vahingossa tällaisen, ja koska teet niitä juttuja samalla läppärillä, jolla teet päivätyötäsi, saatat tietämättäsi avata takaportin koko työnantajasi tietoverkkoon. Miten tästä kaikesta sitten selviää? Siirrytään 5. osioon ja rakennetaan sinulle digitaalinen puolustus. Suomen kyberturvallisuuskeskus antaa todella selkeän muistilistan ja otetaan nämä 4 kohtaa ihan arkirutiineiksi joko. 1. Laita kaksivaiheinen tunnistautuminen eli 2FA päälle kaikkialla missä vain ikinä voit. 2. Pidä sovellukset ja laitteet aina päivitettyinä. Tämä on ihan supertärkeää. Esimerkiksi Windows 10 tuki loppuu pian. Päivityksissä ei ole kyse uusista kivoista väreistä, vaan ammottavein tietoturva-aukkojen tukkimisesta. 3. Kierrä julkiset wifi-verkot kaukaa, jos teet mitään vähänkään arkaluontoista. Ja 4. Varmuuskopioi tiedostosi. Tee itsellesi turvaverkko. Mut kuuntele. Jos nappaat tästä katsauksesta mukaasi vain yhden ainoan asian, niin olkoon se tämä maailman yksinkertaisin, mutta absoluuttisen tehokkain suojamuuri. Pysähdy. Pysähdy hetkeksi. Oletpa sitten tekemässä 500 mikrotyötä väsyneenä tai lukemassa yllättävää tekstiviestiä pankilta tai poliisilta, vedä henkeä. Se yksi ainoa sekunti, jonka käytät sen miettimisen, kuka viestin oikeasti lähetti, voi kirjaimellisesti pelastaa sun rahat. Älä ikinä koskaan kirjaudu sisään mistään suorasta tekstiviestin tai sähköpostin linkistä. Tässä digitaalisessa taloudessa sun tarkkaavaisuus on valuuttaa ihan täyttä kultaa. Sä teet sillä töitä, kun klikkailet mikrotehtäviä, ja huijarit jahtaavat sitä aggressiivisemmin kuin mitään muuta. Kun jatket päivääsi täällä jatkuvasti sykkivässä verkkomaailmassa, haastaa sut miettimään tätä. Käytätkö sinä tätä omaa arvokkainta valuuttaasi oikeasti fiksusti vai annatko sen huomaamattasi pois sille, joka osaa sillä sekunnilla vetää oikeista naruista?